Moi, mä oon Claudia ja siis puhun suomea. Ja mä toivon, että joku seuraa suomalaisia. Okei, ja siis kuunnelkaa, jos te haluatte face revealin, eli mä näytän mun naaman, niin sitten teidän kannattaa tilata kanavaa ja jakaa mun kanavaa, koska sitten kun mulla on 250 tilaajaa, niin mä aion näyttää mun naaman. Okei, mutta nyt me ollaan siis Elisassa ja kattokaa. Eikö se on ihania nää? Kattokaa mitä kuoria voi tehdä. Okei, siis te ette varmaan nähnyt. Okei. Sitten toinen puoli. Okei, siis mä haluaisin yhden tällaisen, mutta kun mulla ei iPhone. Mutta siis, joo. Mä haluaisin tollasen puhelimen, ton. Tai silleen en mä haluais, mä haluaisin kyllä iPhonein. Mut siis, paljon, mikä iPhone tää on? 17. Tää kyllä on. Tääkin on 17. 17. Tässä on, tämä 17. Mä rakastan siis niitä. Mä haluaisin Pro Maxin, mutta kattokaa miten iso tää tabletti on ja maksaa. Joo, please oikeesti seuratkaa. Okei, koska siis miksi ei, koska tää on niin kiva kanava. Tänne tulee kaikkea kivaa. Kaikkea kivaa. Kattokaa miten hienoa. Okei, eli siis kyllä tähän voi laittaa toisiin, kun avaan iPhone, esim. Samsung Galaxy. Tässä on Samsung Galaxy. Tossakin on Samsung. Tossakin. Siis se on tällainen. Mä en tiedä kuka tän on avannut, mut tällainen. Okei, mut siis ihanaa, jos te alatte tilaamaan mun kanavaa siis. Mutta joo. Nyt mennään siis toiseen kauppaan. Nyt me siis mennään Kultajouseen. Joo. Okei, siis mä kävin jo Kultajousessa, mutta Kultajousessa ei saanut kuvata, joten mä en kuvannut siellä. Eli joo. Eli mä oon voinut kuvata siellä. Mutta joo, nyt mulla on menossa takaspäin ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Ja tilatkaa kanavaa ja jakakaa. Moikka!